Moi kaikki, että nyt mä pelaan Ice the Horror Gamea ja täällä on Christmas mode, mennäänpä siihen. Mulla on kun mä pelasin, mä en muista oliko jo pari päivää sitten vai niin mä sain Roblox-kaverei, joka jotain 10 varmaan, mä en tiedä tarkalleen. Mä oon kyllä vastaan, mutta mä en vielä ole laskenut kuinka monta, niin joo, mutta on tullut esimerkiksi Akseli Kofan. Sitten, mikä se yksi oli? No, mä voin kuvailla nyt se näyttää. Doorsissa on niinku semmonen hirviö, mikä niinku, semmonen hirviö, ei se skini näytti siltä. Doorsissa oli semmonen hirviö, niin se näytti siltä. Mä en osaa muistaa nimeä kyllä, mut tästä Mansion Hospital. Testataan Hospitalia. Kun me joskus testattiin Mansionia, niin testataan Hospitalia. Eli sairaalaa. Oho, mä en oo tätä Hospitalia koskaan ikinä testannut. Tai mä joskus eri pelissä, en Ice Horror Gameissa, mutta kuitenkin. Joo. Sitten vaan ootat warning. En mä jaksa lukea. Meneekö toi? Ehkä se menee. Miksi tämä on tässä taas? Miksi tämä on tässä? Ei sen pitäisi olla tässä. Vai onko se normaali modiskissa? Mitä ihmettä? En lue. Ei, nyt se meni normaaliin takaisin. No, mennään nyt sieltä siihen, kun ei me päästä tuon kuitenkaan. Jos tää nyt menee. Menee. Braa. No tässäkin on Player Now Mention. En pelaa. Vai eikö pysty pelaamaan vielä Hospitalia? Eikä pysty. Häh? Mitä? Häh? Menikö tää nyt siihen? Ei mennyt. Eli Mansioni pitää pelata. Eli mitä? Menikö se? Mihin se nyt meni? En mä nähnyt, kun painoin niin äkkiä. No se meni tohon. Eikö Christmas modinkaan pääse? Vai pääseekö sittenkään? Ei. No 2 minuuttia on mennyt, ja tässä on oikeastaan 3 minuuttia. Eli joo, play. Your play now. Uknov. Mansion. No nyt pystyy pääsee tähän näin. Pitääkö tätä ekana pelaa vai? Ei. Tää on lahja. Teki. Onks nää nyt niitä? On. Lahjapaketit on niitä rahasäkkejä. Ja mä otin näkään normaali vaikeustason. Mun pitää ottaa se ihme toinen. Mikä se nyt on? En mä tiedä. Se oli casual. Niin mä unohdin ottaa sen. Ui, mä sain sen. Anna se paketti tänne. Pitäisikö ottaa riskinä tai? Ui! Noi. Tänne päästiin. Poistu kiitos, sua ei tarvita. Kyllä senkin lentävä otus. Mitä? No, ainakin mä sain semmosen avaimen, niin vois mennä avaamaan semmosen jutun. Sitten, jos se on täällä. Älä oo täällä. Se ei oo täällä. Juoksee. Tänään mun tää nyt täällä. Open 2 vaan. No on sekin ihan ok. Joku kuoli. Eli se on oikein tuossa tänne. Se ihme lentävä tyyppi. Noin. Ovi auki. Eikö sana kuulu ovi auki? Mitä? Mä saan sen läpi se. Ovi! Älä sitten mene.
Se tulee. Se voi tuntuvakin taas. Nyt se tulee. Missä on? Ui. Ei se oo kauhan nopea. Menee. Ylös. Nyt. Mitä ihmettä? Hyi hitsi. Nyt jos lukee edelleen parannu. Mennään tänne varoiksi piiloon. Mitä? Ampukaa siitä. 17. Pitäis päästä tonne. Okei, nyt se menee. Hyvä. Eikä ollut mitään. No ei. Mitään. Missä mä oon? Voisitko lähteä? Ui. Se oli lähellä. Missä sinä liikut nyt? Mä sain tommosen. Okei, se liikkuu alakerrassa, eli nyt ei tää mennä äkkiä jonnekin. Ui! Miten pelästyn tuolta? Onks tää missään? En mä laita sit lähtee hirveän monta kohtaa laittaa. Okei, sitä saa auki. Mä tulin täältä, mutta mennään takas kuitenkin. Ei. Et tuu sieltä. Ui! Mitä mä just sanoin? Älä tuu sieltä. Se oli todella lähellä. Liian lähellä. Miten mä pääsin pois täältä? Se oli oikeastaan sitä lähellä. Voisiko se nyt mennä? Noniin. Hyvä, pysy siellä. En mä tuu pois täältä. Vai tuleeko se täältä? Ei. Ui! Toisen kerrankin tulee se vielä. Ei, se on täällä vieläkin. Nyt äkkiä johonkin. Kummat suosta tulee? Minä tänne piiloon. Juva kävin täällä. Tänne mennään. 18. 19. Sitten vielä viimeinen. 20. No easy, ei nyt lasketa. Oi. Miksi ne silmät näyttää tältä? Voisiko se mennä jo? Menee! Miksei se lähe? Joisitko mennä? Miksei se mene? Onko se jumis täällä jossain? No niin. Ihmettelinkin missä se on. Kun jäi jonnekin varmaan jumiin. No niin. No. En päässytkään tätä, mutta kasuaali sitten ja ovet old. Testataan yhden kerran. Saaks tätä? Ei. Vai pitäisikö tästä? En tiedä. Meneekö tää nyt vai? Joo, ei tätä saa. Ei tätä saa. Mä en tiedä kuin tätä saa. No niin. Normaalilla mennään. Modilla siis. Difficulty. Vaikka testataan hardia. Nyt mä voin pelaa hospitaaliin, no niin. Mut siinä on vaan se ongelma, että hardilla. Onks tänne joinannut kukaan? Ei. Häh? Nyt ei pelannut 12. Mitään.
Joko joinas tähän? Laitetaan tänne. Moi. Ei, se tulee tänne. Ei, mä oon juma. Play again. Mennään. Ui, älä tuu tänne. Säikäi. 30. Mä kuolen, koska mä haluun kasuaalilla vetää tää. Hello. Menu. Option. Kasuaali. Mä en muista tätä kenttää oikein hirveesti. Oh. Tossa se. Siinähän se on. Moi. Eikö tossa? Kirjoitetaan uudestaan. Moi. Ei, et sä tot. Miksi sä meni sinne? No, mennään tänne kuitenkin. Voiko tänne mennä piiloon tai jotain? Voiko näihin kaappeihin mennä ikinä piiloon? Voi mennä. Okay. Tuo tänne. Mä näen mitään. Miksi se lukee vieläkin? Miksi se lukee vieläkin run? Ei tänne. Ei pysty mennä kyykkyyn. Ei. Miksi se tossa lukee run? Vaikka se ei sulle hellä. Oh. Ei, älä tuu tänne, ei. Et sä tuu tänne. Sinua ei tarvita. Ui! No tässä oli guys se horror game Robloxissa. Tai Roblox-pelillä. Ja joo. Muistakaa tykätä videosta ja laittaa kanava tilaukseeni. Ja niin. Ja se kello päälle jos pystyy. Ja moikka.